Ei jumalauta. Mä kerron nyt rehellisesti. Ja mä sanon nyt näin, mitä on tapahtunut. Mutta mä en kerron nimiä enkä mitään paljasta. Noniin. Mä olin siis tuolla juhlis. Mä olin tuolla kovis juhlis. Ja me nautittiin, syötiin 3 ruokalajia ja hörsköteltiin porukan kanssa siihen. No sitten. Porukka lähti jonnekin jatkoolle. Me mentiin hotellihuoneeseen vaan hörsköttelemään. Me tiedettiin, ettei meidän tarvitse muualle lähtiäkään. No sitten lopulta tuli meikäläisellekin matkaa aikaa, että lähden kotioon. Lähden sitten kotioon ja ajattelin, että tää Tampereen keskustas, että lähdetään nyt kotiin päin, mutta samalla testaillaan vähän, pääseekö tänne tupihin. Ja kaikki maailman kikat koitettiin. Siis mä vain koitin huvikseni, että hyväksytäänkö mua enää tänne yhteiskuntaan. Pääsemme sisälle. Ei jumalauta, kovin herkästi meitä päästä sisälle. Ja, mä johonkin ovella sitten kävin eri ovilla, niin tuli vastaan. Kaksi äijä nähti jotenkin paperilappuja siinä ja ei meinnyt päästä enää paperilapulla sisään ollenkaan. Ja sitten mä olin sillä, että näyttäkää nyt jätkät, mitä paperilappuja teillä on. Näytti, joo, me ollaan otettu 2 shotteja. Mä otan 2 shotteja nää äijät, että no mitä paperilappuja on? Sitten mä katsoin, luin ne. Sitten siinä ihan alhaalla luki niin myöntäjä. Vankiterveydenhoito. Tai joku vankiterveydenlaitos, joku tämmönen. Mutta mitä ihme porukkaa te olette? Ne oli liettualaisia äijä. Ne oli vankeja Suomessa. Toinen oli 3 vuotta. Toinen oli 4 vuotta vankina Suomessa. Tai siis niinku tuomiot oli 8 ja 6 vuotta, mutta siis puolet vissiin täytyy lusia. Ja toisella äijällä, sillä joka oli 4 vuotta vankeutta, niin sillä oli 3 vuotta ja 10 kuukautta alla. 2 kuukauden päästä pääsemässä pois. Ja nää oli sitten, mullahan ei ole mitään tietoa, miten nämä järjestelmät toimii, mutta ilmeisesti nää selitti mulle, koska mä en vähän kiinnostunut hörsköttelemään näiden kaverien kanssa pikkaisen, niin kertoo sitten, että se on sellainen homma, että 2 kuukauden päässä olisi pääsemässä vapaalle, ja nyt ne vähän niinku testailoo, että onko se niinku olevana yhteiskuntakelpoinen, pääseekö se sitten, tai kannattaako sitä päästään vapaaksi, niin saa vähän niinku käydä viikonloppuisin tuo huvittelemassa. No silloin sanoi, että vedät nää 2 piikkiä, niin saat tän koronapassi. No nehän oli vetänyt piikit ja äijillä oli sitten passi, mutta niillä oli pelkät mä en tiedä minkä takia niillä oli annettu pelkät saa paperilaput vain. Niin se oli toki vankiterveydenhuoltolaitos myöntämät ja oli ihan niinku, oli oikeesti virallisen näköiset laput, että niissä oli leimaa ja tällaista. No, ne oli liettualaisia kavereita, ne nimet oli liettuaksi ja jotenkin smuglariporukkaa niin taisi olla ja sitten ne näytti mulle jalastakin, että löytyi jalasta sitä jalkapantaa ja tällaista, että ne oli ihan legit asialla, niinku väittiväkin. Ja no ei mitään, sitten ei päästä sisään, koettiin toiseen paikkaan vähän, me ei päästä sisään. Yhtäkkiä 3. paikkaan. Toinen kaveri, se pääsi sisään sinne paikkaan sillä lailla, että se näytti sen paperin, sitten se näytti henkkarinsa ja sitten se näytti jopa vielä sen jalkapantansa. Sanoi, että ei muuta. Se äijä, vähän niinku nuori mies, nuori tämmönen poke. Se vaan hymyili, se oli siltä, ei muuta, mettupi. No sitten, tää toinen kaveri. Niin sillä oli sitten tällainen homma, että sillä oli se sama lappu, mutta sillä ei ollut henkkaria. Ja se selitti näin, että sillä ei ollut annettu henkkaria, koska se toinen vähän niinku avoinna asemassa hommas. Ja tää toinen kaveri, joka oli jälkimmäisen, sillä ei ollut henkkaria sen takia, että sillä ei ollut annettu sitä, ettei se karkaa tyyliin. No, sillä ei ollut mitään muuta kuin se vanginhoitolaitoksen antama lappu. Ja sitten tää poke oli silleen, että poke oli silleen, että no, okei, sulla on tommonen lappu, mutta ei se ole minkään arvoinen, koska sulle ei ole näyttää henkkareita sen tueksi, että onko se tämä henkilö. Että se voi tulla kuka tahansa, että ei tule lappulla tee mitään. Sitten meikä koitti vähän puhua niiden puolesta, että come on, nää äijät on päässyt vankilasta nyt viikonlopuksi. Päästäkää nyt oikeesti tupiin, ne on ottanut piikit, ne haluaa tupiin. Mä olin vähän niin puhua tässä näin suomeksi ja heidän asiaansa. No sitten se oli aika myötämielinen, mutta kuitenkin vähän silleen, että tarjosi oikeasti se henkkari. Silleen vain ei ollut se toinen. Mä sanoin, että sä pääsit ton toiseen, että nää on kavereita oikeesti, päästäkää nyt sisään. No sitten se sanoi vaan, että no heitä 10. Jos se heittää 10, niin sitten pääsee tupiin. Mä sanoin sille äijälle, sun pitää heittää 10. Se kaivoi taskusta sen rahaa, se oli seteliä siihen, heitti 10 euroa. Heitti 10 euroa sille pokelle. Sori kun mä sanon nyt teille, sori kun mä paljastan teille.
te teette tästä meidän maasta tällaisen ryssän maan. Ja pelkän korruption paskan kusetuksen maan. Anteeksi, mä käytän näin sanoja. Mä en haluais käyttää näin sanoja. Mutta niinku... mua sylettää, että te teette teidän maasta tällään. Täällä työnnetään hänelle pokeille massia kouraan, seteliä kouraan, että porukka pääsee tuonne baariin. Ja mä väitän, ja mä näin paljon, mutta mä väitän, että jokainen on ottanut niitä vastaan. Osa ottaa niitä vastaan. Ja tää on hävettävää, että te teette tällä suomalaisen. Te sanotte teille kymppi. Se heitti sen kympin kouraan ja meni tupiin. Ja sit sanotaan, mikä sun homma? Mä olisin sanottu, ei mikään, mä lähden kotiin. En mä edes yritä selittää. Toki mulla ei olisi ollut ne on hyviä tarinoita selittää. Toki mulla on terveyspassi, sillä pitäisi päästä ihan joka paikkaan. Se ei pääse, niin oikeudesta avataan lopulta. Mä se on näin se homman nimi. Ja tää meidän valtio ja meidän ministeri, se on ihan banaanivaltioiden ministereitä. Se sanoo, ministeri Kiuri sanoo maaliskuussa 2020, että mä nostan tehoitopaikat 1000. Sitten se sanoi, että täällä on nyt 42 tyyppiä teholla. Enää 7 mahtuu, sitten romahtaa tämä järjestelmä. Te olette banaanivaltion ministereitä. Anteeksi, kun mä sanon. Mä en halua sanoa ne vahvasti. Mutta te olette banaaniministereitä. Te teette tästä tämä rajat. Kuitenkaan. Valko-Venäjä käy hybridisotaa. Tänä päivänä Puolaa vastaan. Ja tuota, ne yrittää, ne on tilannut. Kuvitelkaa, ne on tilannut Lähi-idästä. Ne on lennättänyt porukkaa Lähi-idästä. Että rysikää tuo vitun raja paskaksi. Anteeksi mun kielenkäyttö. Niin. Rysikää tuo raja paskaksi. Rikkokaa se ja tunkeutukaa Puolaan. Ja Puolasta yrittää sanoa tälläkään, että tänne tulko. Joku roti pitää olla. Joku rajat pitää olla. Joku järki pitää olla tässä järjestelmässä. Kansainvälisessä järjestelmässä. Että voi käydä hybridisotaa mitä vastaan. Meidän täytyy puolustautua. Suomen ministerit sanoo. Joo, jos noin kävis meille, niin me otettais kaikki tänne vastaan. Niin kun, oikeasti, ettekö te tajua? Näin kävi aikaisemminkin. Turkki kävi hybridisota aikaisemmin Kreikkaa vastaan, mutta Kreikka torjui sen. Nyt Puolaa vastaan käydään. Kiitos Puola. Puola, me arvostetaan teitä. Meillä on pitkä historia. Me ja Puola, meillä on pitkä yhteinen historia. Me arvostetaan Puolan kanssa. Kova porukka. Sitä mä vaan saan tutkia historiaa, mutta myös mä sanon sen, että niinku, ne käy hybridisotaa Valko-Venäjä tälle. Lukashenko käy tällä hetkellä hybridisotaa Puolaa vastaan. Yrittää tunkea sinne tilanne niitä mamuja. Yrittää puskea sen rajalle. Ja nämä on ihmiset, nämä mamut, jotka siellä on uhreja, ne on siviiliuhreja. Niitä vain käytetään hyväksi. Jotain täyttä kusetusta. Ja sitten meidän ministerit sanoo, jos noin kävis meille, niin kaikki rajat osaakin. Kuvittele, nämä meidän ministerit sanoo, että ne avaa sen itärajan. Että ei edes tutki, kun tämä porukkaa siellä. Venäläiset lähettää porukka. Mä sanon oikeesti, suomalaiset, hedekkää pikkaaseen. Nämä meidän johtajat, jotka tätä maata johtaa, joko lautaa mitä porukkaa. 0% tolkkua on näillä ihmisillä päässä. 0%. Ja nyt on tehnyt tällainen maan tästä, että tää tapahtuu tätä korruptiota. Ja tää korruptio, tää syllättää meitä Suomen kansalaiset, koska me pohjalaiset ja kaikki Suomen kansalaiset. Me ollaan suoraselkäisiä kansalaisia, me ollaan maksettu meidän verot. Me tehdään töitä tässä maassa. Me halutaan rakentaa järkevää maa. Ja me halutaan, että se kestää. Ja me halutaan, että se on kunnioittaa ihmisoikeuksia. Ja me halutaan, että se on sellainen maa, mihin voidaan ylpeydellä kasvattaa lapsia. Ja sanoa, että me ollaan suomalaiset, me ollaan tehty tällään. Muut tehköön miten pärjää. Mutta nämä meidän johtajat, kun lauttaa, ne on nollaa porukka. Mä pahoittelen, että mä joudun sanomaan, mutta te, jotka tätä maata johdatte, te olette nollaa porukkaa. Ja te olette korruptiota tänne maa. Ja mä näin sitä tänä päivänä. Ja Suomen kanssa. Me ruvetaan nyt vaatimaan vähän enemmän tältä porukalta, joka meitä johtaa. Meillä on tehtävä, ja meidän tehtävä on saattaa tämä maa kukoistamaan. Se ei tule tapahtumaan näiden meidän nykyisten johtajien kanssa. Meillä on iso homma työn alla. Meidän pitää tehdä paljon hommia, mutta muistakaa se. Me tullaan muuttamaan tämän maan suunta, ja se on 100% varma asia. Ja tämä ei tule jatkuun enää tällä lailla. Kiitoksia.